Tarina Talli. Tervehdys, minä olen Aki Linnanar. Tervetuloa uuden urheiluromantikkovideon pariin tänne urheiluromantikkojen maailmaan. Mä olen urheiluromantikko, kun sä olet täällä mukana, mä tiedän, säkin olet urheiluromantikko. Joka viikko halutaan pistää uutta videota tulille. Ja mitä mieltä oot? Pitäisikö alkaa tekemään myös liveä? Meillä olisi valmiudet siihenkin. Pystyisi vielä nopeammin reagoimaan tiettyihin asioihin, ottamaan ehkä hetkistä kiinni. Miksei meillä voisi olla vaikka kimpassa jotain yhteisiä peliseuranta-iltoja. Mitä tykkäät? Pitäisikö urheiluromantikon seuraava steppi olla livet? Ylipäätään urheiluromantikko.fi-sivuston kautta voit heittää tänne studion faksia. Mä tuun ohjelman lopussa äh, lukemaan muutaman faksin. Siellä oli muun muassa Champperiin liittyvää faksia, sitten oli pari liigaan liittyvää faksia. Pistä tulemaan, mä otan niihin kiinni. Kiva, kun annatte myöskin tänne meille päin äh, tota niin niin sanotusti efforttia. Tämä on molempisuuntainen tämä tie. Koitetaan palvella sinne päin, mutta kiva, kun elätte niin vahvasti mukana. Kiva, kun kommentoitte noihin videoihin, peukutatte se on oikeasti tärkeää, että saadaan tätä juttua leviämään. Kiitoksia yhteistyökumppanille. Genelec on vielä mukana syyskuun ajan on heitoi kilpailu käynnissä. Urheiluromantikko.fi-sivusto. Genelekin aivan huipputasoiset kaiuttimet. Ei mitään, sekunda sekundalaatua. Genelek on arvostettu brändi, Jokainen suomalainen tietää Genelekin, maailmallakin tiedetään Genelekit. Kun huipputuottajat studioissa tekee musaa, mitkä kaiuttimet niillä on? Aivan, niillä on Genelekit. Ja siis nämä on arvokkaat, laadukkaat kaiuttimet. Sinun ei tarvii mitään muuta kuin mennä urheiluromantikko.fi-sivustolle ja pystyt osallistumaan kilpailuun. Kiitos myös Takomo Digital, joka on tällä videolla yhteistyökumppani. Mut nyt sitten itse agendaan. Tällä videolla käyn läpi mulle itselleni kiinnostavimmat suomalaiset NHL-pelaajat ensi kaudella. Tämä on mun listaus, sulla on oma listaus, heitä kommentteihin videon, jatketaan juttelua siellä. Ei tämä ole mikään absoluuttinen faktalista. Mä olen tarkoituksella jättänyt tästä esimerkiksi monia isoja nimiä pois, listalta ei tule löytymään Mikko Rantanen tai Aleksander Barkov tai Miro Heiskanen, muutaman mainitakseni, vaan mä oon poiminut sellaisia, mitkä ihan aidosti oikeasti mua kiinnostaa. NHL alkaa jo ensi viikolla, tänne kanavalle tulee paljon muutakin NHL-sisältöä, mutta nyt lähdetään katsomaan näitä meikäläisen silmään erityisen kiinnostavia suomalaispelaajia. No mä nostan ekana Kasperi Kapasen. Tää ei ole nyt mikään arvotusjärjestys, mutta otetaan ensimmäisenä Kapanen. Surkea kausi St. Louisissa alla. Nyt on vuoden ja millin jatkopahvi. Ja kyllä tässä mun mielestä nyt tuoksahtaa sellainen tilanne kassulla, että now or never. Nyt pitää lunastaa. Tämä on viimeinen chanssi olla NHL-pelaaja. Onko Kasperi Kapasesta nousemaan Sille tasolle, mihin minun mielestäni tällä nuorten maailmanmestaruudenkin ratkaisseella pelaajalla ihan aito oikea potentiaali on. Siellä on paljon niitä eväitä repussa, jolla pitäisi pärjätä NHL-liigassa. Mutta se kysymys, onko huippurheilijan pää? Ja nyt kun puhutaan huippurheilijan päästä, niin nyt puhutaan siis äärimmäisen huipun, eli NHL-tason huippurheilijan päästä. Kasperi Kapanen oli Aki Linnanarit podcastissa vieraana tänä kesänä. Jos haluat hypätä sen podin maailmaan tuolta videon kuvauskentän tekstistä, sieltä löytyy linkki, josta saat 45 vuorokautta ilmasta kuunteluaikaa Podimoon. Se ei sido sua mihinkään, mutta pääset 45 vuorokautta kuuntelemaan sisältöjä. Sieltä löytyy vaikka Lauri Markkasen haastattelu, Kasperi Kapanen, Jukka Jalonen, muutaman mainitakseni. Sä ehdit mainiosti niitä kuunnella 45 päivässä ja jos ei maistu, voit lopettaa. Se löytyy tuolta videon kuvauskentästä. Siellä on suora linkki, millä saat tämän jutun. Ja meillä oli Kasperin kanssa kesällä mielenkiintoinen keskustelu. Puhuttiin myös niistä kohuista. On ollut rattijuopumusta ja kaikkea. Ne on käsitelty siinä podissa. Mutta sen keskustelun jälkeen mä jäin miettimään, kun me puhuttiin treenaamisesta, niin totta kai Kasperi treenaa. Mutta mä jäin miettimään, että onko se valmis pistämään sen viimeisen työnnön että se todella osoittaa olevansa NHL-tason pelaaja. Kun jos se, ja tämä on vaan mun omaa tulkinta, hän ei siis sanonut näin, mutta se on vaarallinen ajatuskela, jossa sä rupeat antaa itsellesi sillä tavalla periksi, että sä vaikka ajattelet, että no jos ei NHL, niin kyllä mä voin sitten Euroopassakin tehdä hyvää tiliä ja hyvää uraa. Ihan varmasti voi tehdä. Mutta jos sä annat pienen piirun jossain hetkessä tolle ajatukselle, niin kyllä ne sitten ne pitkät ravintolaillalliset alkaa enemmän houkuttaa ja se ihan semmoinen tiukka päivittäinen arki saattaa alkaa lepsuntua. Mulla ei ole ihan tarkkaa tietoa, miten Kasperi on treenannut, mutta Saint Louisissa pitää nyt alkaa tapahtua jo ihan syksyn ensimmäisillä kierroksilla. Seuraavana Kaapo Kakko, 23-vuotias. Joo, edelleen nuori mies, mutta ei nyt enää ihan untuvikko NHL-tasolla. Muistetaan se hetki, kun Kaapo oli MM-kisa-sankari. Sitten hän astui ö, hyvällä varausnumerolla tai pienellä varausnumerolla NHL-kaukaloon ja New York Rangersin Madison Square Gardeniin. Aivan uskomaton paikka pelata, mutta on myös sitten tietenkin välittömästi kovat odotukset niskassa. Kaapon paras NHL kausi, tasolla pari kautta sitten oli 40 tehopistettä, joka oli jo sitten niin lupauksia antava kunnes viime kausi Kaapon ominkin sanoin mukaan oli heikko, ehkä jopa surkea. Siellä oli loukkaantumista, mikä varmasti vaikutti. Mutta viime kauden jälkeen niin nimenomaan nyt on tosi mielenkiintoista nähdä. Mikä se Kaapon asema Rangers-joukkueessa on? Kun jotenkin sillä oikealla laidalla mun mielestä se ei ole oikein sitä rooliaan missään vaiheessa löytänyt. Että mitä siltä odotetaan, mikä pelaaja se on. Jokaisen pelaajan pitäisi löytää se oma juttu. Mä, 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 mä syön kiekkoja, mä isken maaleja, mä teen tätä, mä oon alivoiman ekspertti. Mut mikä on se Kaapo Kakon juttu? Se pitäisi nyt jotenkin löytyä tai sitten se ei löydy Rangersissa mä suoraan sanottuna toivon, että Kaapo Kakko tulee löytämään uuden kodin jostakin muusta organisaatiosta. Nyt, nyt nimittäin on se hetki, että tekis hyvää vaihtaa maisemaa. Kaapo on edelleen varmasti kova pelaaja NHL, mutta tämä alkava kausi nyt, nyt pitää tapahtua. Kesällä on treenattu kovaa, siitä se ei jää kiinni. Ja sitten Paddy Laine. Kuten mä jo tuossa alussa sanoin, niin tästä listalta siis nyt ei tule löytymään Barkovia tai Rantasta tai näitä tällaisia niin sanottuja selkeitä tapauksia. Patrick Laine on, mä tein hänestä jo aiemmin kesällä videon, se löytyy täältä kanavalta. Hän ei ole pelkästään suomalaisittain kiinnostava pelaaja, vaan kyllä kiinnostus koko Pohjois-Amerikassa jääkiekkoa seuraavassa maailmassa Lainetta kohtaan on nyt erityisen suuri. Montreal Canadiens on se uusi koti. Ja harjoitusleireiltä, kuten muuten aina harjoitusleireiltä, on jo tullut ylistäviä lausuntoja. Hei, mä sanon tämän ennenkin. Suhtautukaa varauksella niihin, kuinka jotakin pelaaja aina pumpataan niitä renkaita ja hehkutetaan yhden kahden harjoituspelin jälkeen. Ne osaa Pohjois-Amerikassa luoda odotuksia, ne osaa markkinoida, ne todella tietää, miten renkaita pumpataan, miten omasta joukkueesta, omasta tuotteesta tulee kiinnostava. Sen takia näitä ei kannata liian vakavasti ottaa. Mutta totta kai Laine on erityissuurennuslasin alla myös täällä Suomessa. Patrick Lainen nimi otsikossa, sitä tätä, tyttöystävä, uh, uudet vaatteet, uh, hurja hirmu lämäri, mikä tahansa, niin Patrick Laineen uh, nimi otsikossa takaa klikkejä, sen takia media myös niitä suoltaa erityisen paljon. Koska mä puhuin Laineesta jo niin paljon tässä kesällä aiemmin, niin ei nyt sen enempää ole tähän muuta sanottavaa kuin se, että ilmeisesti hän aloittaa kakkosketjussa ja odotusarvo tietenkin on kova. Mä sanoin, että laine on jopa mahdollinen päästä 40 maaliin alkavalla kaudella. Se on, se on kova. Sinne tuli heti sinne kommentteihin, <lain> laine, hyvä jos 20 iskee. Ja siis onhan se näin. Tämähän on tosiasia. Tämä tuleva kausi. Tämä tulee olemaan Patrick Laineelta, kuten otsikko Mankeli jauhaa, hirmu menestys tai pannukakku. Mä en näe sellaista välimallin kautta Laineelle. Joko se tekee sen 40 maalia tai sit alkaa ne niin sanotut lainemaiset ongelmat. Montreal Canadiens voi myös muuten olla se organisaatio, joka Laineelle jostain jännän syystä sopiikin. Hän pitää huomiosta, nyt hän saa Montrealin kiekkohullun yleisen huomion, median huomion. Ainoa asia, maaleja pitää tulla ja, ja syöttöjä myös, mutta kyllä Lainen erikoistaito on se hirmulämäri, joten Patrick Laine on ehdottomasti mun listalla tässä videossa. Sitten Teuvo, Turbo Teuvo Teräväinen, joka on muuten jo 30 ukko. Niin se on, kuulkaa, Teukkakin päässyt miehen ikään. Ja nyt useiden, useiden Karolaina-kausien jälkeen uusi koti, uusi joukkue on vanha tuttu Chicago Blackhawks. Pedard Bertussi Teräväinen. Tällaista ketjua on tuossa ainakin treeninkämpillä nähty, ja jos ja kun teukka tohon ketjuun pääsee, niin onhan tuossa ehdottomasti hyvät tuloksenteon edellytykset. Aikanaan kun Teräväinen meni NHL, hänestä kuultiin niin paljon niitä juttuja, ei tu pärjäämään, pehmeä, sählypelaaja, mitä kaikkia niitä oli. Parhaimmillaan Teräväinen on ollut myös NHL äärimmäisen tehokas. Se on selvä, että organisaatiossa joukkueessa on myös isot odotukset nyt Teräväistä kohtaan, varsinkin jos tuohon ykkösketjun paikkaan pääsee. 60 tehopisteen kausia on taulussa. Mun mielestä Teräväisellä olisi jopa potentiaali sinne 70 tehopisteeseen, mutta kyllä se vaatii huippuonnistumista koko joukkueelta ja Teräväinen tulee olemaan iso palanen. Mun mielestä ehkä voi sanoa jopa vahvistunutta Chicago Blackhawks joukkuetta. Seuraan koko joukkuetta mielenkiinnolla, mutta Teukka, sä olet myös ehdottomasti tällä listalla yhtenä kiinnostavimmista suomalaispelaajista alkavalla NHL-kaudella. Sitten mä nostan seuraavana Matias Macellin. Tämä kausihan on myös siitä erityinen, että on tämä neljän maan turnaus. Totta kai ensimmäiset huippunimet, niin sanotut selvät nimet, on jo joukkueisiin valittu. Mutta modella pelaajalla on myös se tilanne, että totta kai tämä huipputurnaus kiinnostaa ja näyttöjä pitää antaa nimenomaan heti syksystä. Matias Macelli, pidän pelaajasta, pidän siitä sen jotenkin olemuksesta, tavasta olla siellä jäällä. Hyvä laukaus, korvien välissä tietokone raksuttaa, ja pari ekaa NHL kautta Arizonassa ovat olleet hyvinkin lupauksia herättäviä. Hän on lunastanut paikkansa organisaatiossa, ja tässä on nyt esimerkki. Arizona on joukkue, jossa ei olla sen suurimman paineen, suurimman suurennuslasin alla, eli siellä sen tuloksen tekeminen ikään kuin vähän piilossakin on sillä tavalla helpompaa, mutta tietenkin Macellin kenen tahansa, joka siellä niitä tehoja tekee, pitää pystyä illasta toiseen myöskin lunastamaan. Ehkä se tasasuus vielä siihen matchellin pelaamiseen, että huippuiltojen ja heikkojen iltojen kuilu pienenee, että se perus esityskin olisi vielä pikkasen parempi. Luistelua varmasti Macelli voi edelleen parantaa ja fysiikkaa ylipäätään, mutta on mielenkiintoinen pelaaja. Nyt sitten uusi maisema, siis sama organisaatio tai sama joukkue, mutta Utahissa jatkossa jatkuvat pelit. Matias Macelli, odotan häneltä nyt kolmannella NHL-kaudella itse asiassa – parasta NHL kautta, mitä hän on tähän mennessä pelannut. Se porkkana on niin houkutteleva siellä Four Nations Cupissa, ja Macellilla on mun oikeasti hyvä mahdollisuus tuohon joukkueeseen päästä. Hän on se pelaaja, joka myös tietää varmasti, että syksyllä pitää tosiaan nyt sitten valmennukselle myös näyttää, että täältä tullaan. Go Macelli, ehdottomasti olet kiinnostava pelaaja. Sitten maalivahti puolelta. Mehän muistetaan, että suomalaiset NHL-maalivahdit ovat arvostettuja ja siellä on sarosta ja kumppaneita tulevalla kaudella, mutta mä nostan Ukko-Pekka Luukkosen tähän listalle. Uusi viiden vuoden diili, jatkodiili Buffalo Sabresin 23,75 miljoonaa dollaria, mutta kun miettii sitä viime kauden lähtöä Ukko-Pekka Luukkosella, voi sanoa kolmosvahtina lähti siihen treeninkämppiin kauteen. Nyt mun papereissa on siis joukkueen ykköstorjuja. Viime kausi Buffalossa oli Luukkoselle todellinen läpimurtokausi. Oliko 5-0 peliä, 91 torjuntaprosentti, päästettyjen maalin keskiarvo jotain 2,3 tai jotakin sellaista. Ö, erittäin tärkeä, iso, palanen Buffalon joukkuetta. Totta kai pudotuspelipaikka on siellä kiikarissa ja Luukkosen pitää onnistua illasta toiseen tolppien välissä, että se pudotuspelipaikka sieltä tulee. Mutta isokokoinen maalivahti selkeästi nyt päässyt sinuiksi NHL-kaukalon kanssa, NHL-pelin kanssa. Tuttu paikka mihin menee. Mun mielestä kaikki on katettu siihen, että Luukkonen tulee pelaamaan vieläkin kovemman kauden, kuin jo toi viime lupauksia herättävä kausi oli ilman muuta seuranta täällä päässä on tiukka ja kriittinen, mutta myöskin sellainen odottava, mistä ehdottomasti tekin tämä ukko seurantaan. Sitten pari puolustajaa vielä. Ensimmäisenä Jani Hakanpää. Tämä on se legendaarinen Steady Defenseman. Iso, ilkeä, alivoimapelin spesialisti. Upeita kausia Dallasissa. Sitten viime keväänä tuli paha polvivamma. Ja jossain kohtaa näytti siltä, että kun ei mitään kuulu, niin mikä on Hakanpään tulevaisuus NHL-kaukalossa ylipäätään pelaajana, mutta oli huojentavaa. Hän sai Toronto Maple Leafsin diilin, ja en tiedä nyt sitten ihan tarkkaan videon tekohetkellä, onko hän vielä NHL-kauden avauksessa heti jäällä, mutta oletettavasti melko pian on niin sanotusti pelikunnossa ja askissa, ja Hakanpää mä dikkan omalla tavallaan semmoinen, ei tee itsestään numeroa aina joukkueen etu edellä, ja tämähän on Torontolle ihan kiva juttu. Ei. Kato, ei hakanpää ole se jätkä, joka menee sekaisin hienoista ravintoloista ja merkkivaatteista. Jani Hakanpää keskittyy pelaamiseen, oikeastaan keskittyy tosi taitavasti ja hyvin siihen, missä hän on hyvä. Mun mielestä elämässä tämmöinen vinkki sedältä täältä, ylipäätään hei elämässä, sillä pääsee pitkälle, että on jossakin asiassa erityisen hyvä. Kaikkea ei tarvi osata, kaikessa ei tarvi olla hyvä, mutta yritä tunnistaa se, mikä on se sun pala. Kakkua. Kun mä puhuin aiemmin siitä Kaapo Kakosta, niin Kaapolla mun mielestä edelleen tämä identiteetti, se johtuu myös joukkueesta osittain, on hakusessa, mutta hakan päästä tietää tasan tarkkaan, kun sä heität sen kaukaloon, mitä sä saat se sitten kiekkotermein syö vaikka sen kiekon, mutta se puolustaa viimeiseen asti, pitää joukkueen puolta. Mä tykkään hakan päästä ja ennen kaikkea tämä torontosiirto tuo taas lisää vielä mielenkiintoa. Ja totta kai myöskin Rasmus Ristolainen on varmaan aina meikäläisen listoilla. Mutta kun tässäkin on pelaaja, joka siis huom puolustaja on parhaimmillaan tehnyt NHLssä 45 tehopistettä, on iso, on taitava, on jotenkin ihan se kaikki, millä pitäisi olla vieläkin parempi NHL-pelaaja. Ja aina jotenkin se jää vähän piippuun. Tällä hetkellä paljon siirtohuhuja. Philadelphia Flyers on joukkue, mutta tuleeko Ristolainen saamaan siirron? Ja sitten, missä kunnossa Ristolainen on tähän syksyyn? Tämä on iso kysymys. Hän loukkaantui viime keväänä ja nyt sitten tietyllä tapaa taas kerran hakee sitä, ei nyt ehkä uutta tulemista, mutta tuollaisen takapakin jälkeen pitää päästä taas sitten siihen omaan hyvään peliin kiinni. Ja edelleen siellä on mun mielestä, vaikka ikä on jo se kolkeet, niin mun mielestä siellä on vielä niitä napsuja otettavissa Rasmus Ristolaisen pelissä. Ja jotenkin mä toivoisin ja odottaisin, että tuleva kausi olisi se, kun Rasmus Ristolainen – olisi yli 50 tehopisteen puolustaja. Voi, voi olla aika paljon vaadittu, mutta ylipäätään pystyisi selkeästi löytämään uuden rytmin tuohon peliin. Ja viimeisenä tälle kiinnostavien suomalaispelajien NHL-listalle nostan Roope Hintsin. Pari kautta sitten runkosarjassa Dallas Nutussa ylipiste per pelitahtia taisi tulla pudotuspeleissä 24 täppää. Joukkueen ygössentteri viime kausi ei ollut surkea, mutta hintsin mittapuu, koska hän on itse hilannut nyt sen odotusarvo myös esityksillään aika ylös, ei ollut hintsillä missään nimessä viime kausi nappikausi, loukkia oli sielläkin taustalla, totta kai sekin vaikuttaa, mutta hints on pelaaja vähän kuin ristolainen, jolla vielä vaan mun mielestä on napsu otettavissa ylöspäin. Ja mä odotan mielenkiinnolla Roope Hintsin oikeastaan koko Dallasin joukkueen esityksiä. Miltä Dallas näyttää syksyllä, mihin suuntaan se on menossa ja mikä on se Roope Hintsin pelillinen panos. Häneltä odotetaan ykkössentterinä tehoja, hän pystyy siihen, hän on taitava, hän on oivaltava. Siellä on paljon sellaista, millä tehdään hyvä NHL-ura, Hintson on jo näyttänyt olevansa huippupelaaja liigaan, mutta silti ei ole ihan siellä rantainen varkko vahotasolla. Kuitenkaan vielä voiko olla. Mun mielestä potentiaali on. Siinä meikäläisen listaus. Kuten sanottu, paljon nimiä jää listalta pois. Voit heittää tuonne kommentteihin lisää. Sitten on esimerkiksi tällaista kuin Hyry, Kapanen kumppanit, joilla vielä ei oikein videon tekohetkellä tiedetä, että mistä se pelipaikka löytyy. Mutta esimerkiksi Hyry saattaa muuten olla yksi pelaaja, joka nappaa heti NHL-paikan, ja jos näin tapahtuu, on kova juttu. Mutta tälle kanavalle tulee jatkossakin läpi kauden NHL-videoita, eli pysy ihmeessä mukana, tilaa kanava, laita kellot päälle. Nyt lähdetään lukemaan fakseja. Ja ensimmäinen faksi koskee liigaa. Oi urheiluromantikko, onko menossa kaikkien aikojen liigakausi? Hmm. Mäkin on sen verran Joo, iäkäs sitä, että mä oon liigaa seurannut ihan tosi tarkasti jo jostakin 90-luvun alkupäädystä lähtien. En mä osaa laskea, paljon siitä on aikaa. Paljon kiinnostavia kausiahan on liigahistoriaan mahtunut. Totta kai minä muistan ne 90-luvun ajat, kun Juman kautta niin nelosketjutkin oli sellaisia, jotka olisi tänä päivänä liigassa ykkösketjuja. Siis se liigan taso joskus 90-luvun lopulla, se oli aivan järjettömän kova. Tepsin joukkueet, IFK 98, siellä oli jokerit tietysti kaudesta toiseen kovilla nipuilla ja niin poispäin. Sitten 2000-luvulla tuli tappara kärpät isosti mukaan. Onhan tuossa ollut niin paljon hienoja kausia. Mutta kun mä tätä jäin miettimään, niin mä sanoisin, että kyllä tässä saatetaan muuten olla lähellä kaikkien aikojen liigakautta. Ja mä perustelen sen sillä, että sarjataulukossa on nyt niin sanotusti molemmissa päissä kiinnostusta. Mua, mua, kuten sanoin jo aiemmalla videolla, mua kiinnostaa hyvin paljon nyt tämä syksy ja se aivan bottom neljä. Mitkä on ne heikoimmat joukkueet? Miten ne kykenee suoriutumaan liigassa vai pystyykö? Ja jos ei pysty, tulee tosi pitkä liigakausi, kun se mestis voittaja tulee sieltä sitten aikanaan haastamaan. Tähän tuo totta kai todella paljon mielenkiintoa. Sitten toisaalta ei ole selkeetä mestari suosikkia tähän kauteen. Ei, ei, Tappara ole nyt niin suvereeni suosikki kuin mun mielestä monien papereissa on ollut. Edelleen Tappara on iso mestari suosikki, mutta esimerkiksi Oulun kärpät tulee selkeästi varmasti sekottamaan pakettia. Tampereen Ilves tällä otannalla täysin mahdotonta nyt sanoa, mihin suuntaan Ilveskään on vielä menossa, mutta jos, jos lasketaan, että siellä on Ilves, Tappara, Kärpät, niin kuitenkin näen suht tasaisena lähtökohdan tuossa top kolmessa, kuka tahansa näistä voi olla mestari, joten kun kaikki tämä yhdistetään, otetaan vielä Kiekko-Espoon paluu liikakartalle, kyllä mä sanoisin, että ainakin todella lähellä ollaan kaikkien aikojen liikakautta. Ja sitten seuraavaksi urheiluromantikko.fi-sivustolta on tullut kysymystä futikseen liittyen sun mielipide mestarien liigan uudesta formaatista. Hmm. Viime viikolla taas pelattiin noita tsemppäripelejä. Ja mä sanon rehellisesti, mä en syty. Mun mielestä 36 joukkuetta on liikaa. Ja se näkyy myöskin noissa ottelutuloksissa. Ei, ei tsemppärissä mun mielestä saa tulla sellaisia pelejä, missä ensimmäisellä puoliajalla isketään neljä maalia tai koko pelissä tehdään yhdeksän maalia. Onhan niitä ennenkin tullut, niitä isoja lukemia, mutta jotenkin nyt mun mielestä rupeaa vaikuttaa siltä, että koska tässä on tämä lohkojen sijaan tämä sarjataulukko kuvio, niin tässä voi tulla ihan karmeita lukemia ja tulee paljon sellaisia pelejä, sellaisia iltoja, että, että se ei mun mielestä ole mestarien liigan arvosta kamaa. Sitten jos sitä miettii niin, että Sanotaan, että joku niin sanottu mestariliikatasolla pikkuseura, niin sä oot aika nopeasti tilanteessa, että ei, meillä ole palaakaan täällä. Niin mitä sä siinä tilanteessa teet? Alatko sä itse asiassa parhaita pelaajia leputtaa tšämppärissä, koska sulla on iso panos kotimaan liigassa? Tai toisinpäin, kannattaako sun ö, Man Citynä, Liverpoolina, Real Madridinä, kannattaako sun laittaa niihin peleihin välttämättä aina niitä ykköstähtiä kentälle? Ja kun Mestarien liigan juttu on nimenomaan aina ollut se, että siellä on ne parhaat, kirkkaimmat tähdet. Sehän on se juttu, sitähän me halutaan nähdä. Viini junioria, Hollandia, nämä tähdet, ne, ne, tekee Mestarien liigan. Niin en mä tiedä, mitä mä Realinkin coachina tekisin, jos sulla on joku tiukka Barcelona-peli siellä vastassa, niin kannattaako sun niitä ykkösjätkin hirveästi siinä peluttaa jotain heittopussia vastaan? Vastaus on, että ei tietenkään kannata. Ja jos tämä rupeaa tähän meneen, niin mun mielestä tämä ei palvele tarkoitusta. Et joku roti sillä ahneudellakin, pelejä halutaan lisää, mä ymmärrän pelaajien palkat on kovia, omistajien näkövinkkelistä, pelakkaa poijaa, tehkää meille sitä rahaa takaisinpäin, mutta kyllä ky tämä rupeaa mun mielestä nyt olemaan niinku ihan rajoilla. Mä en tykkää, mä tykkäsin enemmän lohkovaiheesta. Mutta kiitti fakseista, näitä luetaan jatkossakin. Ja vielä muistutan, Genelekin huippulaadukkaat kaiuttimet voit voittaa urheiluromantikko.fi-sivustolta. Toi kisa on käynnissä vaan syyskuun, joten nyt kannattaa nopeasti mennä sinne. Ja hei, tosiaan sieltä videon alta löytyy linkkiä Aki talk Talkshowun. Saat 45 vuorokautta ilmasta Podimo kuuntelua sieltä, ota ihmeessä haltuun. Mulla on urheiluvieraita myöskin podcastissa. Mutta urheiluromantikko palvelee jälleen ensi viikolla. Ja ehkä niitä livejäkin voisi alkaa tehdä.